Jotenkin poikkeuksellisen kodikas fiilis täällä. Onkohan tämä mun sielun maisema? Sydämen muotoinen lähde tai tommonen suonsilmäke. Kyllä tää nyt on selvä merkki siitä, että mä kuulun tänne. Ja tää metsäkin haluaa mut tänne. Hyvää päivää ja terveisiä Kainuun Korpimailta, aivan itärajan tuntumasta Elimyssalon suojelumetsästä. Tämä Elimyssalo on pieni, mutta kiinnostava kohde ja tämä on kuulemma palanen semmoista vanhaa kainuulaista metsäerämaata, mitä ei nykyään isommissa määrin oikein ole olemassa enää. Ja täällä sen vanhan erämaan voi kuulemma vielä aistia ja sen houkuttelemana mäkin olen lähtenyt tänne nyt sitten vähän tutkimaan paikkoja ja viettämään aikaa. Tämä on myös aika petotiheätä aluetta, missä nyt ollaan ja näissä samoissa metsissä sudet ja karhut ja ahmat ja ilvekset ja kaikki kulkee. Ja mä en odota niitä näkeväni, ne on taitavia kulkemaan näissä maastoissa eikä ne näyttäydy kuin joskus ani harvoin ihmisille, mutta se tuo semmoisen oman pienen jännittävän säväyksen kuitenkin tähän reissuun, että täällä ne joka tapauksessa hyvin vahvasti on läsnä. Mutta lähdetään tutkimaan, minkälainen on Elimyssalo. Tervetuloa mukaan reissuun. Talvihan se sieltä tulee kovaa vauhtia, niin kuin näette. Maassa on tuommoista lumihaituvaa ja pakkasta on 5 astetta. Tuntuu aika raikkaalta lämpimän syksyn jälkeen. Kyllä siihen sitten taas totutaan siihen kylmään. Ei siinä mitään. Tän alueen keskellä on semmoinen Elimysjärvi ja siellä on laavupaikka, niin mennään sinne tänään. Sinne on joku 7,5 kilsaa matkaa, niin se olisi tässä ensimmäinen etappi. Oho, vanha nuotiopaikka siinä. Sitä ei ole kartassa ja se näyttää hylätyltä, eikä ole mitään niinku rakenteita tässä ympärillä. Puuliiterin paikkakin näkyy tuossa vieressä. Täällä on pienen metsän säännöt. Ei nuotioita muualle kuin virallisille tulipaikoille ja leiriytyminen on myöskin rajattu pelkästään niille paikoille. Me mennäänkin sitten toiseksi yöksi alueen rajojen ulkopuolelle. Ihan tavalliseen metsään yöksi, että mä haluan toisen yön viettää ihan umpimetässä. Tämä polku on osa tuommoista pidempää Korpitaival-nimistä reittiä, mikä yhdistää useamman tämmöisen pienen metsäkohteen. Oliko niitä 3 ainakin muistaakseni? Joku toinenkin on täällä. Parkkiksella oli auto ja lumisella pitkoksilla näkyy jalanjäljet. Ne jäljet on kylläkin niin kuin ees taas, että en tiedä sitten. Katsotaan. Komeita lautasen kokoisia taulakääpiä. Siellä siintää Elimysjärvi. Sen itäpäässä on Saunaniemi ja siellä on laavupaikka. Sinne ollaan menossa.
Kylläpä kävi hartioiden päälle toi satularepun kantaminen. Sehän tarkoittaa vaan sitä, että ei ole tullut harjoiteltua tarpeeksi. Elimysjärvi ja Saunaniemen laavu. Tosi tuulinen, suojaton niemenkärki. Mä laitan tänne vähän metsän suojaan riipparin. Varpuspöllö näköjään saalistaa tässä. Se antoi mun katsella sitä vaikka kuinka kauan tossa. Mä katsoin aika läheltä sitä tossa. Se vaan istuu oksalla. Olipas hauska nähdä tommonen luontokappale heti tossa ja noin hyvin vielä. Petojen sukua hänkin. Noita pöllöjä on aina hauska nähdä. Ne jotenkin semmosia omanlaisiaan, semmosia erikoisia jotenkin. Sehän on vähän niin kuin lentävä kissa niissä silmissä ja siinä katseessa on jotakin tosi samanlaista. Tuntuva takkia päälle. Täällä on aika raikas ilma, sanoisin. Joo, nyt on päästy tänne alueelle sisään niin sanotusti. Voisi kohta laittaa pienet tulet ja keittää kahvit ja tehdä ruuan ja asettua tähän. Laittaa riipparin tuohon laavun taakse ja sillä lailla. Hyvältä kyllä vaikuttaa tämä kohde ja tämä maasto, että tosi rauhallista on ja kauniin näköistä. Ja hienoa metsää oli tuossa matkalla tänne tullessa. Kylläpä vaikuttaakin vahvalta toi jää. Pitää saada vesireikä tehtyä, että saa kahvivedet järvestä. No eiköhän se tällä onnistu. Valtava halkaisukirves. Yllättävän paljon jäätä, mutta ei ole vielä marraskuukaan, niin mä en kyllä tohdi mennä jäälle. Tosi varovasti tuli tuossa toimittua.
Mulle taisi vahingossa tulla vähän tämmönen niin kuin 50-luvun teema nyt, kun mulla on toi satulareppu, minkä mä halusin ottaa pitkästä aikaa nyt reissuun. Ja sitten mulla tuli vaan joku semmoinen inspisse, että mä otan säilykkeenä eväät, että se on vaan niin helppoa. Ja sellainen mulla hernaria, lihapyöryköitä, sitten mulla on tuolla vielä tonnikalaa ja broileria säilykkeenä. Ei ole mitään kevytretkeilyä tämä. Voiskin tehdä hernekeiton nyt sitten. Tää on mun mielestä tosi hyvä tää palviliha hernekeitto. Joo, ei ole muita ihmisiä näkynyt. Ne ensimmäiset jäljet tosiaan niin kuin meni myös takas. Ja se oli tehnyt siinä kohtaa, missä ne jäljet niin kuin kääntyi, niin se oli tehnyt mettässä jonkun lenkin siinä ja sitten palannut pitkospuille ja kävellyt samaa tietä takaisin. Ja sitten toiset jäljet, mitkä tuli niin kuin täältä poispäin, kun mä kävelin tänne, niin siinä oli 2 ihmistä ja toisella oli lenkkarit ja toisella jotkut maastokengät, niin ne on ollut sitten niin kuin retkeilijöitä. Varmasti, että ei kukaan metsästä ja lähde lenkkarit jalassa mettään, että se on vaan ihan mahdottomuus. Noista on joskus ihan hauska päätellä asioita niin kuin ihan ihmistenkin jälkistä. Hernari on valmista sitten vaan syömään. Tämmöisessä pakkaskelissä kyllä lämmin ruoka on tosi mukava juttu, jos on muutenkin, mutta sitten vielä niin kuin kylmässä. Niin tosi hyvä saada niin kuin lämmintä vatsan täytettä. Tämän jälkeen mä menenkin sitten laittamaan riipparin tonne puiden väliin. Voisi mennä vähän semmoiselle iltapäivän levolle sitten, ruokalevolle. Mulla on ihan tavalliset kumisaappaat vaan, niin niissä ei ole mitään lämpövuoria, niin pitää lisätä villasukat. Se on kyllä vähän siinä ja tässä, että kannattaako lisätä, koska tulee aika tiukka paketti sitten. Mulla on nimittäin toi koko valittu aika tiukasti sillä näissä saappaissa, ettei ne hölskyisi jalassa. Ja no se meni itse asiassa yllättävän hyvin nyt. Tämä sukkakombo. Nämä on mulla siis lähinnä niin kuin yöpymistä varten vaan nämä villasukat. Mutta nehän mahtuu hyvin tänne saappaisiin, niin voin pitää niitä tässä. Joo. Joo, en mä jäänytkään tonne sitten lepäilemään riippumattoon, että lisäsin pari puuta nuotioon ja tein vielä toisen kahvin tässä ja kello on 6:30, niin mä tähtään siihen, että mä menen niin 9 maateen ja nukun sitten aamuun siitä ja nousen ennen päivän valkenemista ja että olisi sillä lailla lähtövalmiudessa sitten, kun alkaa niin kuin olla valosaa kunnolla. Huomisesta tulee sitten vähän seikkailullisempi päivä mahdollisesti, tai sitten se on ihan helppo, mutta mä näytän kohta, mitä mä oon ajatellut, mutta pitäisi mennä maaston läpi
kumminkin semmoiselle polulle, mikä menee tuolla niin kuin rajavyöhykkeen reunalla maastokartan mukaan, mutta mulla ei ole mitään käsitystä, että onko siellä oikeasti joku kelvollinen polku vai ei. Ja jos siellä ei ole mitään polkua, niin mä siellä oikein pääsen varmaan mihinkään, että noi suot on kauhean märkiä ja niissä on se semmonen joku ohut jääkansi päällä ja sitten välillä on vähän sulaa ja sillä lailla, niin mä lähden riskeeraamaan pulahtamista. Mutta jos mä pääsisin sitä rajapolkua pitkin niin kuin etelämmässä sitten, niin menen semmoiselle toiselle järvelle ja yhdelle koskelle sinne sitten huomenna. Joo, tänne Elimyssaloon kun lähdetään tuolta pohjoisen puolelta, niin se reitti lähtee ihan vaan tommosen metsätien päästä ja se pääsuunta on niin kuin etelään ja se etenee täällä sitten metsien ja soiden läpi, niin kuin tuossa tullessa nähtiin. Sitten kun tullaan Elimysjärvelle, niin polku haarautuu niin kuin itä-länsisuuntaisesti ja tuolta tultiin polkua pitkin tänne Saunaniemeen, missä nyt ollaan Laavulla sitten. Huomenna on tarkoitus lähteä niin kuin tästä aika lailla suoraan itään maaston läpi sillä lailla, että täältä etsisi reitin suon yli seuraavalle metsäsaarekkeelle ja sitten edelleen tuonne itään päin. Ja täällä itärajan puskurivyöhykkeen rajalla menee maastokartan mukaan polku, niin mä pyrin sinne. Ja sitten mä pääsisin sitä polkua pitkin jatkamaan etelään parin lammen ohi. Ja sitten täällä tulisi tämmöinen Kaitakiekin järvi ja sen täällä niin kuin länsipäässä sitten on tämmöinen Vattukoski. Niin sinne mä tähtään huomenna. Jos toi rajavartioston polku on joku 60-luvun polku, missä pitkokset on lahonneet suohon ja muu sillat hajonneet, niin sitten sille ei voi mitään, että sitten täytyy keksiä jotain muuta, mutta tämä on nyt niin kuin alustava suunnitelma. Siellä Vattukoskella ei siis sinällään ole mitään ihmeellistä. Mä vaan halusin tommosen lisämausteen tähän reissuun, että tulee lähdettyä vähän tästä peruspolkureitiltä niin kuin muualle ja omille teille ja voi leiriytyä sitten sinne metsään, koska se koski on niin kuin tämän Elimyssalon suojelualueen ulkopuolella, niin sinnehän voi sitten ihan normi jokamiehen oikeuksilla leiriytyä totta kai. Joo, en jaksa istua tuolla enempää. Pitkä pimeä ilta. Mä menen maaten, vaikka kello on vasta 7:30 ja nukahdan sitten kun nukahdan ja herään aamulla aikaisin ennen kuin päivä valkenee, niin saa hyvän startin päivään sitten. Hyvää yötä. Huomenta. No nyt tuli nukuttua, kello tulee 8:30 ihan just. Mitä ihmettä. Ilmeisesti oli vähän levon tarpeessa sitten. Pitäisi aina muistaa ottaa mukilla vettä avannosta, kun nokisella kattilalla kun kauhoo siitä vettä, niin siitähän irtoaa nokea siihen veteen siitä kattilasta, eikä se pääse se vesi niin kuin sekoittumaan siitä avannon
kohdalta sitten muualle, niin siellähän se noki odottaa sitten seuraavaa kertaa, kun ottaa taas vettä siitä. Pakkasta on 5 astetta. Mulla on mittari täällä sivummalla. Ja voisin kyllä veikata enemmänkin, jos kysyttäisiin, että on toi vähän semmoinen nipistelevä pisteliäs toi kylmä, että veikkaisin kyllä ehkä enemmän kuin 5, mutta 5 astetta se nyt on kumminkin. Ei ole pöllöä näkynyt nyt, mä näin sen illalla vielä toisen kerran sitten tässä saaliskierroksella. Se on varmaan saalistanut koko yön ja huilaa ihan reporankana nyt pesäkolossaan jossain. Siitä on ollut muistaakseni puhetta aikaisemminkin, mutta sehän siis pakastaa niinku ruokaa talveksi. Sitten se sulattelee pakkasesta ruokia. Talvella, kun on vaikeampi saalistaa, niin on sitten varastossa ruokaa. Ja huvittava semmoinen nyrkin kokoinen pöllö, tai niinku korkeintaan nyrkin kokoinen, semmoinen ihan pieni pöllö. Onhan se tosi inspiroivaa jotenkin, että miten se semmoinen niin kuin luonnon voima ja semmoinen elämän voima ei niin kuin anna periksi koskaan. Että se löytää mitä ihmeellisempiä selviytymiskeinoja. Että tommonenkin pieni pöllö, mikä ei ole niin kuin varmasti niin kuin sillä lailla pystynyt ajattelemaan sitä asiaa niin kuin järkellä samalla tavalla kuin me vaikka. Se on silti niin kuin aikojen saatossa oppinut tommosen selviytymiskeinon, että kannattaa niin kuin varautua siihen talveen pakastamalla muutama talitintti ja myyrä, että paksun lumen alta on vaikea enää myyriä saada sitten myöhemmin ja sillä lailla, että niin kuin hengenlähtö on liian lähellä, jos ei varaudu siihen talveen tuolla lailla. Ja samaa mä oon miettinyt tuolla jossain vaelluksilla, kun on seisonut jossain tunturin rinteessä siellä ylhäällä puurajassa, missä on ne ihan viimeiset niin kuin vaivaiskoivut tai tunturikoivut, siellä semmoiset matalat pikkupuskat. Ja mä oon ajatellut sitä niiden kasvuympäristöä, että kuinka niin kuin ankara se on ja semmoinen, niin kuin kuinka pieni mahdollisuus niin kuin elämälle semmoisessakin paikassa on, mutta se käyttää sen pienen mahdollisuuden se puska, että se kasvaa joku puoli milliä tai millin kesässä ja sitten tulee taas pimeä syksy, kylmä talvi, lumi peittää kaiken ja sillä lailla. Sitten seuraavana kesänä taas niin kuin pinnistetään se puoli milliä tai milli. Se jotenkin, mä oon soveltanut omaan elämään sitä, että joskus on niin kuin tuntunut että en mä niin kuin jaksa, että on jotenkin liikaa niin kuin vaikeita asioita tai ollut semmoisia niin kuin aikoja elämässä. Ja sitten mä oon niin kuin jotenkin niin kuin saanut inspiraatiota siitä, että no ei se luontokaan, ei se niin kuin ajattele niitä olosuhteita kauheasti, että se vaan niin kuin käyttää aina sen mahdollisuuden, mikä sillä on ja niin kuin se monesti riittää. Jahas, nyt alkaa nämä jutut mennä vähän semmoiseksi, että mä en saa kohta enää mitään aikaiseksi, kun mä vaan tuijottelen horisonttiin ja taivaalle ja mietin jotain tommosia juttuja. Nyt puurot naamaan, leiri kasaan ja eteenpäin. Hei hei Saunaniemi ja Saunaniemen pöllö. Ihan varmasti joskus vielä nähdään. Nyt meillä onkin tärkeä tehtävä edessä, kun mennään Suomen itärajalle tarkastamaan, että onko kaikki kunnossa vai onko jotakin puutteita. Se on semmoinen 2,5 kilometriä maaston läpi tosta. Lähdetään siis retkireitiltä pois. Paljon kulojen jälkiä täällä, niin kuin tietysti kaikissa vanhemmissa metsissä on. Se metsäpalo on ihan luonnollinen ilmiö. Salama poksauttaa sen aluille jostain ja sitten palaa sen verran, mitä palaa. Tietysti ihmisen toiminnastakin niitä syttyy vähän liikaakin tällainen niin kuin retkeilijän näkökulmasta, koska se tuo kauheasti semmoista huonoa mainetta niin kuin retkeilijöille ja vaeltajille, jos nuotio karkaa. Jotenkin poikkeuksellisen kodikas fiilis täällä. Onkohan tämä mun sielun maisema? Tunturit ja tämmöiset on hienoja, mutta kyllä tämmöisessä kunnon naavametässä vaan on paljon parempi tunnelma.
sydämen muotoinen lähde tai tommonen suonsilmäke. Kyllä tää nyt on selvä merkki siitä, että mä kuulun tänne. Ja tää metsäkin haluaa mut tänne. Privet ja Ali. Nopea harjoitus vielä siltä varalta, että jos mä menenkin liian pitkälle ja tulee naapurin koirapartiot vastaan. Täällä ja jonkunmoinen kinttupolku näyttäisi menevän tosiaan tässä niin kuin pohjois-eteläsuunnassa. Tämähän on siis rajavyöhykkeen raja, tämä ei ole niin kuin valtakunnan raja. Tämän pidemmäs ei voi mennä ilman semmoista erillistä lupaa. No niin, niinhän siinä kävi, että tämä on joku 60-luvun polku. Eihän rajoja enää siis valvota sillä lailla maata pitkin vanhanaikaisesti niin kuin isoisän aikaan. Niin tuossa oli jotain lahonneita pitkoksen pätkiä, mutta ei mitään semmoista oikeaa reittiä missään nimessä. Ja ei muuten mitään, mutta tuolla tulee 2 semmoista virtavesiylitystä, mitkä on aika pahoja varmaan kyllä sitten, jos ei ole siltaa olemassa, mutta pitääpi mennä katsomaan. Mä muuten kävelin yhden tolpan väärältä puolelta vahingossa. Onkohan mulla nyt semmonen punapiste tähtäimen piste tässä? Huhhuh, silta on onneksi vähän tuoreempi 70-luvulta. Joo, hyvä. Eteenpäin päästy ongelmitta. Sillan jälkeen heti miten oli tommonen rajavartioston mökki tossa. Niin lähellä, niin kaukana se on siis rajavyöhykkeen sisäpuolella, niin ei voinut käydä kurkkimassa ikkunoista. Se mökki löytyy siis ihan maastokartastakin, että ei se varmaan mikään kovin suuri salaisuus ole. Joo, mä tulin tämmöiselle Kaitakiekin järvelle ja toi on Kaitakiekin joki ja siitä näköjään meni rajavartioston silta yli. Tai siis kyllä mä tiesin kartasta, että siinä on silta, mutta mä oletin, että se on ton rajavyöhykkeen sisällä, mutta se olikin just ulkopuolella. Se koskipaikka, mitä mä oon ajatellut, niin se on sitten niinku alempana tätä vesistöä tuolla, mutta kello on 2 iltapäivällä, et enpä tiedä jäänkö jumittamaan vielä niinku pitkää pimeätä iltaa niinku odottamaan tähän aikaan, että tosta voisi palata niinku tietä pitkin sitten Elimyssaloon ja sinne toiselle, kun siellähän on 2 laavupaikkaa, vai oliko niitä enemmänkin, mutta 2 ainakin joka tapauksessa, niin sille eteläisemmälle laavupaikalle pääsisi tosta niinku tietä pitkin kyllä sitten. Se oli joka tapauksessa mun ajateltu niinku paluureitti täältä.
Vähän kiikkerä keittimen paikka, mutta ei liian. Tästä on kaatunut kelo pois mönkijäreitiltä, niin näitä on halkastu noita pätkiä tohon. Oli tommonen valmis alusta käytettävissä siinä. Mulla on nyt semmonen bensakeitin hommattuna niin kuin oikeita talvireissuja varten, eli niin kuin ahkioreissuja varten. Sehän on niin kuin semmonen talvivarmin keitin. Vähän riippuu keneltä kysyy, mutta kumminkin. Tää marinolihan on kauhean tommonen hidas niin kuin pakkasella ja ei ole mikään erikoinen retkikeitin polttoaine kyllä. Ja kaasun kanssa ei jaksa talvella leikkiä, kun niitä pitää lämmittää niitä patruunoita, niin sitten jäljelle jää se monipolttoainekeitin. Ja mä oon niinku totutellut käyttämään sitä, kun se on semmoinen omanlaisensa, mutta mä en viittinyt tänne sitä nyt ottaa, kun mä ajattelin, että mä karkotan kaikki eläimet 3-4 kilometrin alueelta, kun mä laitan sen päälle. Sehän pitää siis semmoista ihan järkyttävää meteliä. Ja nytkin tikka koputtelee tuossa lähellä, niin varmaan edes kuulisi sitä, jos olisi se bensakeitin pöhisemässä tässä. Lounaaksi on niinkin mielikuvituksellista ruokaa kuin nuudelia ja tonnikalaa. Ja tonnikala totta kai säilyketölkistä. Tää on öljyssä, niin tämänhän ei pitäisi varmaan niin kuin jäätyä, eikö? Selviää sekin tässä. Juu, ihan on sulaa. Loistavaa. Se on muuten parasta tässä säilyketölkki retkiruokajutussa, että reppu kevenee joka syömisellä aina ihan tuntuvasti. Se taitaa olla ainoa hyvä puoli kyllä. On niin herkullisen näköistäkin, että... No niin, nälkä on paras mauste, eikö sillä joskus sanota. Vaikka ei sen puoleen ei tää nuudeli ja tonnikala mitenkään niin kuin huonon makusta ole. Varsinaisesti ehkä vähän niin kuin yksinkertaista sillä. Tässä voisi olla vielä jotakin muuta. Joo, kyllä nyt on ihan liian aikaista leiriytyä vielä. Mä jatkan matkaa eteenpäin. Mä menen sinne Saarikiekin laavupaikalle takas Elimyssalon alueelle. Mä menen tietä pitkin, kun tästä pääsee ripeästi ja hyvin menemään. Vähän tietysti tylsää kävellä tiellä, mutta ei nää nyt mitään valtateitä ole. Tämmöisiä hiljaisia, tosi syrjäisiä mettäteitä. Tuli metsästäjä vastaan koiransa kanssa tossa ja mä sanoin, että mä oon tulossa tuolta Elimyssalosta, niin se kysyi heti, että onko nähnyt karhuja? Mä että no en oo kyllä nähnyt, että hän oli aloittanut viikko sitten metsästyshommia koiransa kanssa ja ne oli sattunut karhuemon ja pennun kanssa vastakkain silloin. Kyllä niitä jonkun verran täällä taitaa olla. Ne on vähän niin kuin aaveita tuolla metsässä. Pieni vanha mylly. Olipa hieno paikka. Täällä Elimyssalossa on 2 vanhaa semmoista erämaataloa.
jotka on autioitunut joskus aikoja sitten jo, ja niistä on tullut niin kuin osa aluetta. Ja Levävaara, toinen niistä on tuossa lähellä, niin toi on varmaan niiden vanha mylly. Siinä oli Levävaaran tilan rakennuksia. Aika iso toi päärakennus, ei mikään pieni talo. Siinä on asunut varmaan aika monta henkeä. Joo, täällä näköjään kaikki mäet on vaaroja. Tämäkin on vaan tämmönen aika matala mäki, ei mikään kummonen, mutta Levävaara kuitenkin nimeltään. Ja täällä on vanha pihapiiri. On rempattu varmasti päärakennusta sen autioitumisen jälkeen, että mikään uusi paikkahan tää ei suinkaan ole, mutta toi päärakennus oli aika tommonen hyväkuntoisen näköinen. Saarikiekin laavu. Piti tehdä vähän lämpimämmät tulet nyt, kun jotenkin nipistelee toi pakkanen sillä lailla, että on vähän semmonen niinku vilpoinen olo tässä. Hyvää polttopuuta, lämmittää mukavasti nuotio. Oikein hyvä. Mä oon vieläkin ihan täynnä siitä öljyisestä tonnikala nuudeliruuasta, että saas nähdä tuleeko syötyä mitään muuta tässä ennen nukkumaan menoa. Mulla on jotain semmoista karpalo-pähkinä-sekoitusta, niin ehkä mä napostelen vähän niitä vaan. Mutta joo, nyt nukkumaan. Mulla on sitä paitsi jalat aivan jäässä, että pitää päästä makuupussiin lämmittelemään. On ollut kyllä hyvä päivä. Tuli tehtyä ihan hyvä lenkki tuolla osaksi maastossa ja sitten vähän tylsempi lenkki tietä pitkin, mutta kokonaisuutena hyvä päivä ja hienoa ilmaa, tämmöistä raikasta pakkaskeliä. Vaikka se vähän nyt nipisteleekin toi kylmä jostain syystä, mutta se on semmoista. Huomenta. Mukava seurata päivän valkenemista. Edelleen on tämmönen raikas -5 ja pieni tuuli. Jalat oli kylmät läpi yön, vaikka muuten oli tosi lämmin. Että se on ihan ihmeellistä, että miten se on edes mahdollista, että muuten on niinku tosi lämmin, mutta sitten just ne niinku jalkaterät on kylmät. Mä oon onneksi vuosien varrella oppinut nukkumaan kylmien jalkojen kanssa, että joskus aikaisemmin se valvotti mua niinku tosi pahasti, mutta nykyään mä nukahdan muutenkin helposti ja sillain, niin mä oon niinku jotenkin oppinut sietämään sitä, että ei se mukavaa ole niinku sinällään, mutta että se ei estä niinku sitä nukkumista. Näin, ja joo. Mutta ei tommonen juttu siis mun kokemusta tämmöisestä reissusta niinku himmennä millään lailla, ei tommonen ole edes mikään juttu tavallaan, että
jotenkin vaan tää niinku, että saa olla täällä tämmöisessä hienossa maastossa ja täällä niin ei tommoset pikkujutut mitään meinaa. Ja jälkeenpäin sit viimeistään aina naurattaa. Haukkumista kuulunut pitkään. Siellä on koira hirven perässä varmaan. Hei hei kaitakiekki ja kiitos paljon yösijasta. Metsähallitus, tiedoksi, että mä aion ottaa tämän Levävaaran tilan haltuun ja muuttaa tänne asumaan. Samoilen täällä maastoissa ja myyn kahvia ja korvapuusteja ohikulkijoille tästä. Ja tuolla infotaulussa sanottiin, että se on ikivanha tapa, että autiotila otetaan niin kuin haltuun uusien asukkaiden toimesta, niin mä toteutan nyt tätä ikiaikaista oikeutta ja muutan tänne Levävaaraan. Kiitos. Joo, voihan elimyssalo. Kyllä tänne nyt pala sydämestä jää. On tää niin hienoa seutua jotenkin. Ja hieno aika vuodesta olla täällä ihan tällainen talven kynnyksellä. Että aika erityinen niin kuin aika vuodesta. On ollut kyllä viimeisen päälle hienoa Salomaata. Mä oon todella viihtynyt täällä ja hienon näköistä ja jotenkin yksinkertaista, mutta silti semmoista kauhean puhuttelevaa maastoa ja semmoista erämaista. Ja villiluonto totta kai, sen jotenkin niin kuin jollain tasolla tiedostaa, vaikkei metsän aaveita nyt nähtykään tai mitään muitakaan nisäkkäitä, mutta että kyllä ne siellä on ja ihan hyvä, ettei nähty. Saavat olla ainakin mun osaltani rauhassa nyt sitten. Mut joo, mä oon tässä palaamassa autolle ihan justiin ja lähden kotimatkalle päin. Tämä reissu päättyy tähän. Minä kiitän seurasta ja seuraavassa videossa jatketaan. Moikka!